Royal. Main Are you royalty? Royal. This is only for royalty people. Royal. Kuninkaalliseen ainoastaan tuo äskeinen poltti. It's like a taxi. Kato, taxi. Taksilla. This is like normal people, like B-luo kansalaiset. Mitä Josua? No. Joo, ei Josua. Tänne nyt suoraan. Okei. Okay. Siinä pappa elee väärällä puolella. Honda 20. Ei ollut väärinpäin mentiin ja kovalla vauhdilla. Se on kyllä tuo matalien on sillat, että sieltä ne apujat ajelee välissä. Se on enemmän kovin isoja ohjeita. Jos ottuu 2 koottia yhtä aikaa, niin kyllä tekee poliisi. Ne on poliisia. Se partio veneellä täällä. Niin. Siinä on semmoinen kolmannen valtio Kotkanekki on tullut. Joo, komia kirkko se on isällä täällä. Se on hienon näköisiä rakennelmia. Niitä aika huonosti piettiä. Niitä varmaan tässä vähän sanella. Ja täältä saadaan vähän parempaa kuvakulmaa, niin on se aika lahjakkaan näköinen sirkki. Sisältä ei kovin kaksinen ollut, mutta täältä päältä päin. Semmoinen hyvin tehyn näköinen kirkkonokki. Siellä kestää varmaan. Että paljonko se saa maksaa. Ne on vaan sanonut, että piirrättä semmoinen hyvän näköinen rakennus. Ne on ruvennut tekemään semmoisen. Jos. Here we are in the museum. Okay. It's a good weather here. It's not too hot for me. It's not too hot. That's perfect. Okay. Pieniä reikiä niin pitää työntää. Tahtoo iloinen vielä ottaa harteesta kiinni. Täällä pitää olla vähän kapioppi harteinen kaveri. Hienoja hattuja. Tämmöisiä nämä on nää tosiaan, niin kyllä se hevonen mahtuu. Jos se on lihava hevonen, niin mahtuu. Muuten nämä on kyllä aika lahjakkaan pienet. Filmin this, okei. No niin, nyt ollaan täällä keskustorilla ja tässä on ravintoloita ja muuta ihmeitä ja kuivaneita puita ja lintuja. No, lintuja näköjään. Poika kerää näköjään kaikki linnut yhteen, mitä täällä on. Repussa leipää, itsehän varattu. Tuossa oppii, että kun ne vähän heittää, niin ei tällä näköjään tämän enempää lintuja ollut. Mä ajattelin, että täällä tulee tuhat lintua, mutta ei enempää ollutkaan. Muutkin lapset tuli leikkimään tuolla. Joo. Joo, tuhat, Robin more. He got no more. No more, oh. Kato. Hahaneita on. Tuossa, ota jos tuo, heitä tuo. No niin, ja nyt on hyvä. Kyllä taas jahataan lintuja. Ensin ruokitaan ja jaetaan.
Ja taitaa olla aaksi rikkoutunut alusi. Ja mummo. Niin, yksi asia mulla on jäänyt vähän ihmetyttämään, kun tässä, kun ne sai nämä sitä 200 miltsiä nämä Italian sitä rahaa, niin ei ole saanut niitä semmoista summaa vielä niin surottua tähän maahan. Se on jo. Teet siellä, kerropa isälle. Tarkastatko nää se, että uppuaako se vai? Eikö se uppua? Se on kyllä sen näköinen, että se pysyy tämmöisessä joessa pinnan meressä, missään joessa. It's so funny because this is a perfect time to do fasting, you know? Yeah. When you're a very, very special place.
and you cannot eat. It saves a lot. Als we